Se tuot roskias tänne kaupungin maastoon. Että sä oot saanut tarpeeksi partiohommista, saatana. Sä täällä vielä yöllä runkkaat. Se tuot jätteitä tänne jumalauta yhteisiin virkistysaluepaikkoihin. No pidät mulle tommosta meteliä. Pois tuon kasan tuosta. Sinä viet tuon kasan, minkä se toit. Voi vittu. Joo, ole ystävällinen. Voi vittu, mitä... Ilman ne on haukkunut näitä Kouvolan poliisia ja kaikkia. Tiedätkö mikä on YouTube? En tiedä, mutta Kyrven syyllä oot mies. YouTube tietää kohta sinut. Joo. Perkele, että on... Luukku auki ja risut kyytiin ja hyvää illan jatko. Haista vittu. Minä saattaa haista vittu, iso mies. Noin paskan tärkeä ukko. Muutamasta risusta. Niin sulla on niitä koko pakettiautollinen tulossa siihen. Muutama risu. Ei, muutama risu, usko nyt perkele. Niin.